time for something completely different. Kyllä mä tiisasin, että tässä jaksossa on taas vähän tämmöistä pidempää asiaa. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. En osaa vielä sanoa, kuinka pitkä tulee, mutta ei. Let's see. 21. luukku avautuu ja 3 yötä jouluun enää on. Wow, wow, wow. Siinä nyt alkaa totuuden hetki lähestyä ja nyt on hyvä aika puhua vähän tämmöisestä kevyemmästä aiheesta jälleen kerran. Ja tänään me puhutaan sitten tämmöisestä orkesterista nimeltä Monty Python's Flying Circus. Joo, eli brittikomediaa parhaimmillaan. Mulla on tässä Monty Python's Personal Best. Tämmönen vähän rupsahtanut DVD-boksi. Sain yhdeltä kaverilta, se antoi nää ilmatteeksi. Mulla on tässä Monty Python The Truth. Ja sitten on Best of Monty Python's Flying Circus. Sieltä puuttuu yksi levy, mä en tiedä missä helvetissä se on. Mutta puhutaan Monty Python's Personal Best, tai siis puhutaan Flying Circusista yleensä. Elikkä Monty Python on semmoinen brittiläinen koomikkoryhmä, johon kuuluu 6 miestä. Graham Chapman, John Cleese, Terry Gilliam, Eric Idle, Terry Jones ja Michael Palin. Terry Gilliamhan tunnetaan tietysti paremmin ehkä filmiohjaajana. Se on tehnyt semmoisia filmejä kuin 12 apinaa ja Brazil ja mitä kaikkea. Siis sehän on aivan legendaarinen ohjaaja kyllä. Mä en sanoisi, että niin kuin kaikki sen tuotannot oikeastaan osuu nappiin, mutta niin kuin kyllä se on paikkansa elokuvahistorian sivuilla kyllä ansainnut kyllä. Sitten varmaan toinen erittäin tunnettu niistä on John Cleese, joka on näytellyt lukuisissa filmeissä kyllä. Ja oikeastaan kaikki on näytellyt monissa filmeissä, mutta nämä 2 ehkä, Terry Gilliam ja John Cleese, on heistä tunnetuimmat sitten. No siis, tämä on 6 jätkää ja ne aloitti uransa sitten, tai Monty Pythonin aloitti sitten 69 tuli Monty Python's Flying Circus, alkoi sitten BBC:llä. Oliko se BBC:llä, etten puhu paskaa, mä tarkastan. Kyllä se oli BBC:llä, sitten aloittivat uransa. Ja ainakin omien sanoinsa mukaan, että kukaan ei niinku oikein katsonut, että mitä ne tekevät, joo, antaa niiden tehdä. Ja he pääsi tekemään hyvin uniikin tämmöisen sketsisarjan, että niinku periaatteessa kaikki jutut, mitä siinä on, ei edes ole sketsejä. Siis ne on tosi absurdeja juttuja, mitä tässä on. Ja se huumori tulee niinku nimenomaan siitä absurdiudestaan. Ja niin kaikki nämä Pythonit on kyllä erittäin nokkelia kavereita kyllä ja osaavat hyvin kyllä niin kuin sanailla ja osaavat keksiä sketsejä kyllä, koska kaikkihan näistä oli sitten myös sketsien kirjoittajia, että niin kuin jokaisella oli oman tonttinsa sitten ja siitä sitten lähtivät sitten työstämään sketsejä. Graham Chapman oli hirveä juoppo. Mä en tiedä, oliko se kirjoittanut kauheasti. On se varmaan kirjoittanut. Graham Chapman kuoli sitten ennenaikaisesti, koska joi 3 pulloa kiniä päivässä tai jotain. Niin voi käydä sitten, varoittava esimerkki kyllä. Mutta muut, ja sitten ei sitä kauhean kauaa, kun Terry Jonesikin sitten menehtyi tässä. Mutta Eric Idle ja John Cleese Terry Gilliam on vielä elossa. Ja Terry Jones, ei siis Michael Palin. Ihan sama. Jos mä nyt sanon jonkun väärin, niin antakaa anteeksi. Mutta joo, Monty Python, siis niinku se on, mä en toista vastaavaa sarjaa tiedä. Semmoista ei ollut ennen tehty, eikä sen jälkeen, eikä varmasti ikinä tulla tekemään. Ne on mielenvikaisia juttuja. Niitä löytyy paljon YouTubesta, jos et yhtään tiedä, mistä mä puhun, ne kannattaa kyllä katsoa. Mutta siis mä ymmärrän hyvin, jos tämä ei ole jokaisen kuppi teetä, koska tää on kyllä niinku välillä niinku hieman kyllä niinku, se on niinku, lentää kyllä niinku päälain yli välillä nämä jutut. Ja siis mä en todellakaan väitä, että kaikki Python-jutut olisi kultaa. Ei, kyllä siellä on paljon niin kuin myös missejä kyllä. Mutta nämä hitit on kyllä niin kuin mun mielestä tosi kovia. Kaikki muistanevat sketsin esimerkiksi Dead Parrot Sketch, tai sitten niin kuin tämä Nudge Nudge Wink Wink Saint Blind Batman, miten se menee. Ja sitten niin kuin tämä maailman tappavi vitsi. Se on hauska sketsi, ja sitten Dirty Fork on hyvä sketsi. Näistä kannattaa aloittaa, jos alkaa sitten Monty Pythonia alkaa katsomaan.
Sam Peckinpah, sitten toi Salad Days, se on kans huikea sketsi ja näin. Ja tää on hyvin anarkistista huumoria, tää Monty Pythonin huumori. Se on absurdia ja anarkistista. Se on niinku ne sanat, mitä mä parhaiten kuvailisin meininkiä Flying Circusista. Tää tosiaan alkoi sitten vuonna 69 BBC:llä, ja tätä tehtiin 4 seasonia, yhteensä 45 jaksoa, ja oliko se viimeinen seasoni sitten 74 vuonna, varmaan jotain semmoista, ja sitten näistä tehtiin elokuva myös niin kuin parhaimmista sketseistä, tätä en ole muistanut sanoa, mutta tämä oli vähäälyisten aristokraattien olympialaiset on myös yksi hauska sketsi. Sitten mä tykkään myös siitä, mafiosot, kun menee armeijan parakkeja, niin kuin vaatii niiltä suojelurahaa, niin se on kas. Mä en muista, onko sille sketsille edes nimeä, en mä tiedä, mutta niin kuin, yksi mun suosikeista on kyllä se. Tehtiin elokuva näistä parhaista sketseistä niin kuin USA:n elokuvateatteri Kankaita varten, ja kyllä se varmaan meillä Suomessakin nähtiin. Se oli toi Monty Python ja Elämä on Pythonia, sillä nimellä nähtiin Suomessa sitten se, oliko se sen nimi sitten Time for something Now for Something Completely Different oli se leffa. Mutta Monty Python ei todellakaan rajoitu pelkästään tähän Flying Circus TV-sarjaan, ei, hell no sir, no sir, no sir, vaan Monty Python on myös tietenkin ehkä yhtä lailla myös nämä heidän elokuvansa. Ja niistä ensimmäinen elokuva meikäläisellä on tässä, ja se on Monty Python Hullu maailma, eli Monty Python ja Holy Grail. Tää on helvetin hauska leffa. Mä kerron lopuksi sitten, mikä on mun mielestä paras Monty Python. Mutta Monty Python on helvetin hauska leffa. Tää on siis niinku, ne on ihan vittuilakseen teki sitten, pääsi tekemään ensimmäistä elokuvaa, niin teki sitten suurimmasta brittien tämmöisestä tarinallista kulta-aarteesta heti elokuva, eli Monty Python ja Holy Grail, ja tässä vedetään ihan läskis kyllä, ja tää on niin, niin hasardilla tehty leffa, että tää on mukaan suuri mahtipontinen seikkailuelokuva, mutta niin kuin missään ei juuri ole mitään järkeä, kuten Pythonin jutuissa kaikessa. Mun ehkä suosikkijuttuja tässä on se yhteiskuntatieteellinen talonpoika, ja rupe heti naurattaan, kun mä mietin, ja sitten nää ranskalaisen linnoituksen kusipäääijät, ja muutenkin tässä tapahtuu ihan absurdia juttuja, että samaan aikaan, kun tää seikkailutarina etenee, niin poliisit selvittää, tai siis semmonen dokumenttiryhmä tekee dokumentaaria, ja joku lyö miekalla sitä dokumentaarityypin äijältä, lyö pään irti, ja poliisit alkaa selvittää sitten sitä murhaa, ja no, se päätyy sitten traagisesti tämä homma sitten siinä elokuvassa. Tietysti tää tappaja Pupu on tässä niin kuin ihan vetonaurisen, that bunny is dynamite, kun se hyppää sieltä luolasta ja puree sieltä yhdeltä äidellä pää irti. Ja tässäkin on justiin tää Just a Flesh Wound, näissä on vähän tämmöstä gore-meininkiä sitten, mikä ainakin silloin nuorempana tuntuu helvetin hauskalta. On se vielä tänäkin päivänä, helkkari hauskaa settiä kyllä. Monty Python, Holy Grail. On kyllä hyvä. Ja tässä mulla oli Showtimein julkaisu. Näitä on useampia, tai siis niin kuin on useamman kerran julkaistu Suomessa tämä leffa, mutta mulla on siinä VHS. Ja sitten tietysti on Sony Pictures Entertainment Slipcovilla varustettu Skandinaavi Nordic Blu-ray on siinä sitten. Sitten Pythonitten seuraava elokuva oli Monty Python and Meaning of Life, eli Brianin, ei Meaning of Life, vaan siis nimenomaan Brianin elämä. Löytyyköhän multa täältä Supersäkistä, löytyykö multa tää Blu-ray sitten Brianilla? Siinähän se on. Sonyn Brianin elämä näkyy olevan UK-lyönti, on tämä reiska sitten. Mahtaako tätä olla Suomessa, suomenkielisen kantaa? Mä en mä tiedä. En ottanut selvää tätä videoa varten, mutta Brianin elämä on jälleen kerran taattua Monty Python laatu, ja tää jopa kiellettiin Norjassa, niin kuin tää oli kirkkoa rienaavana. Suomessa tää onneksi pääsi valkokankaalle ihan tuoreltaan 79. Ai niin, piti sanoa, että tää oli tehty tää 74 vuodelta on tää Holy Grail, että Monty Pythonin meni kokonaista 4 vuotta siihen, 5 vuotta, että pääsi tekemään seuraavaa elokuvaa. En tiedä mistä johtuu, mutta hyvää kannattaa odottaa, sanon näin. Tää se monin mielestä on erittäin klassikko elokuva kyllä, ja niin on kyllä munkin mielestä. Tässä on paljon kyllä viittuilua kristinuskolle ja uskonnolle yleensä, että hulvaton hulluttelu on siinä.
kyseessä. Mutta tuleeko mulla mieleen yhtäkkiä niinku semmoista ylivetokohtaus? No ristiinnaulitsemiskohtaus on aina tietysti hauska. Ja se, että niinku tässä on ideana se, että on Brian, joka syntyy samaan aikaan kuin Jeesus. Sitten aina sekoitetaan tähän niinku tää Brian tähän Jeesukseen kyllä. Että niin... Kyllä, siinä on hetkisen ja jälleen kerran uskomattomat musiikkiesitykset, kuten Holy Grailissa on kanssa. Sitten hei, Monty Pythonit teki samalla kokoonpanolla vielä yhden elokuvan sitten, oliko tämä 82 vuodelta sitten, tämä 83 on tämä Meaning of Life. Tässä on mulla Monty Python, Brianin elämä. Ja tämä oli vähän niin kuin USA... oliko tämä Universalin tuottama, eli tämä oli amerikkalaisella rahalla tehty, ja niin kuin nyt niin kuin Universal sanoi, että nyt pitää pistää Pythonit maailman kartalle sitten, ja tämä niin kuin, ei oikeastaan, niin kuin, tämä ei välttämättä ole semmoinen juonielokuva, Pythonin kyseessä ollessa on vähän löyhä käsite, koska ei nyt Brianin elämä ja Holy Grailkaan mitenkään juonella juhli. Mutta tässä on niinku ehkä koostuu erilaisista kohtauksista, vähän niinku mitkä kuvaavat sitten elämän tarkoitusta, mutta mikä se elämän tarkoitus sitten on, niin vitusta kun sitä tajuu ainakaan tästä filmistä. Mutta helvetin hauskoja kohtauksia, ja itse asiassa se on helvetin hyvä laulu, siis tää, se Eric Idolin laulu siitä niistä galakseista, niin se oikeasti jää päähän soimaan, ja se on oikeasti hyvä biisi. No ei se varmaan noin mennyt, mutta niin kuin helvetin hyvä laulu se. Hetkinen, mullahan oli tässä Brianin elämä, sitäkö mä tässä? Eikö joo, Brianin elämä oli siis kahtena eri versiona meikäläis. Mähän sanon, että tää on useampia sit. Ei, mulla ei ole tätä Meaning of Lifea VHS:llä ollenkaan. Mitä vittua? Mä äsken esittelin tota. Mutta hei, Meaning of Life on mun mielestä helkkari. Hyvä filmi tämäkin. Epätasainen, kyllä. Mutta niin kun helkkari hyvä siitä huolimatta. Ja se oli klassikko kohtaus on tässä. Mulle ihan ykköskohtaus on tää, kun tää läskiäijä menee sinne ravintolaan. Ja sitten se syö ihan vitusti ja oksentelee ihmisten päälle siellä. Sitten se syö niin kun koko... vitu ravintolan tyhjäksi ja juo kopan kaljaa ja mitä kaikkea se tekee. Ja sitten se tarjoilija antaa sille vielä yhden minttu keksin. No se syö sen sitten ja koko äijä räjähtää. Siellä lentää verta ympäri seinää. Voitte kuvitella, että pikkuville silloin... Siis mä olin nähnyt tämän joskus telkkarista, se on tullut joskus... Mitä? Varmaan ehkä 80-luvun puolella. Ja siis se oli semmoinen kohtaus. Siis se oli mun mielestä nauhalla meillä. Ja niin mä, siis sitä mä kelailin ja olin, että tää on niinku parasta ikinä kyllä. On se vieläkin hyvä. Hyvä kyllä. Mutta tässä on kyllä ärsyttävä se Terry Gilliamin se avausjakso. Se kestää varmaan 20 minuuttia. Se typerä lyhyt elokuva niin kuin näistä konttorivirkailijoista, jotka kaappaavat yrityksen ja sitten siitä muuttuu tämmöinen piraattialus ja siis siihen meni varmaan suuri osa filmin budjetista, ja siis se kestää tosi kauan, ja se on varmaan niin ihan vittuullana tehty tähän alkuun, että ihmiset on sieltä, okei, mikä tää leffa, siinä ei edes näyttänyt Monty Python, ja se on ihan muita ihmisiä, että niin olisimme oikeassa elokuvassa, meidän piti nähdä Monty Python, mutta siis tää on just hyvin kuvaa niin tätä Monty Pythonin huumoria, että niin kuin, todellakin tämmöistä katsojan pilkkaamista on se. On se, se on visuaalisesti hieno jakso, mutta sille ei mitään tekemistä kyllä niin kuin Monty Pythonin kanssa. Yes, Meaning of Life on siinä. Sitten mulla oli vielä tämmöinen Monty Python VHS, eli näitähän ne teki paljon, näitä tämmöisiä siis stadionikeikkoja. Eli vähän niin kuin, kuten bändit menee keikkaalle, niin myös Monty Pythonit keikkaili ympäri maailmaa. Ja tässä on Monty Python Hollywoodissa at Hollywood Bowl. Tää on oikeastaan, ne tekee näitä Flying Circuksen parhaimpia sketsejä tekee sitten niin kuin studio, tai siis studio, vaan niin kuin siis stadionin yleisön edessä, että tää on niin kuin kooste siitä. Mutta joo, tässä on niin kuin Monty Pythonia kerrakseen kyllä. Jos multa pitää kysyä, niin tässä se nyt tulee sitten, että mikä on mun mielestä paras Monty Python, niin kyllä se on pakosti oltava Holy Grail. Tää on näistä kaikista, niin kuin, tää on niin kuin puhtaimmillaan tätä Monty Pythonia, ja tässä on... Siis noissa niin kuin mun mielestä Brianin elämässä ja tuossa Meaning of Lifeissa on vähän semmoista niin kuin ehkä enemmän semmoista hit or miss juttua, mutta hit and miss,
Mutta tässä on niinku mun mielestä kaikki. Tää osuu niinku hyvin kohdalleen. Tää pitää niinku sen linjansa ja tää on paitsi tää on myös niinku helkkarin lyhyt filmi mun mielestä niinku. Siis että se pysyy hyvin niinku kasassa koko leffa kyllä, että niinku helveti jees. Että mun mielestä tää Blu-ray, tässä sisältää kaikki näitä Pythonin Blu-rayt sisältää sikana extra ja tää ei todellakaan ole poikkeus, että jos vähänkin kiinnostaa Monty Pythonin, niin ilman muuta. Jos et ole ikinä nähnyt Monty Pythonia, niin ei kannata välttämättä Flying Circuksesta aloittaa, vaan kannattaa ehkä katsoa nämä leffat. Näitä on vaan 3 elokuvaa, joten se ei liene kenellekään mikään mahdoton haaste kyllä katsoa ne läpitte semmosta. Joo. Noni. Semmosta oli tällä kertaa. Ei tästä nyt ihan niin pitkä tullut, mitä mä ajattelin, mutta kyllä tästäkin jo pitkä tuli. Ihan hyvä. Mutta niinku ihan hyvä, että eilen tein tämän pelikonsolijutuja. Tänään tein Monty Python sit, koska niinku Monty Pythonit kyllä ansaitsee ilman muuta joka vuosi oman luukkuunsa. Yes! Kerro mulle, mitä sä tykkäät Monty Pythonista. Kerro mulle, mitä sä tykkäsit tästä videosta. Kerro mulle kaikkia juttuja kommenttikentässä ja pistä peukku pystyyn, jos tykkäät Monty Pythonista tai jos tykkäät tästä joulukalenterista ja Videospace-kanavasta. Harkitse, kiitos, liittyväsi kanavan tukijäseneksi, kuten nämä ihmiset ovat tehneet tässä. Kaikki hienot ihmiset, Someone, Paskahanska, Eppu Kupila, Musta Leski, Annie Rose, Dear the Bastards, KP, Daniel Lidiavors. Heitä on mahtavia ihmisiä. Harkitse sinäkin. Paina liity-nappia ja lue sieltä listaa. Kiitos. Ja tilaa kanava. Kiitos. Ja nyt pidä sitten hyvää, vietä hyvää loppupäivää sitten. Ja nähdään huomenna joulukalenterin parissa. Kiitos.